Lokakuussa starttaa Palveluskoiraliiton liikuntahaaste. Toimistoväki ajatteli haastaa hallituksen ja tehdä tämmöisen pikku haastevideo. Ei muuta kuin mukaan kaikki. Kyllä tässäkin liikuntaa saa, kun on merkkaamassa näitä EK-kokeen ratoja. Tässä meneillään pudotetun esineen noudon rata. Meillä on koe tuossa muutaman päivän kuluttua. Palveluskoiraliiton toimiston väki haastaa mukaan hallituksen tähän kampanjaan. Ja samoin kaikki kaveriporukat, tervetuloa myös. Ei muuta kuin mukaan liikkumaan. Näinkin voi käydä. No niin, eli hallitukselle haastetta kehiin. Satoi tai paistoi, pimeä ei ole este. Lamppuja ja heijastimia vaan. Ja ei muuta kuin lenkille. Oletko huomannut jo Palveluskoiraliiton liikuntahaasteen? Myös ohjatuissa koirakoulutuksissa kertyy kiva määrä askeleita ja mukavaa yhteistä tekemistä. Kerää kokoon oma kaveriporukkasi, ottakaa haaste vastaan ja laitetaan koko lokakuu liikkumaan yhdessä. Muistattehan myös, että Palveluskoiraliiton toimisto on haastanut tähän kivan mielin kamppikseen mukaan Palveluskoiraliiton hallituksen. Koirien kanssa voi liikkua vaikka koko perhe.